Mihin me ollaan menossa? Til Uleåborg. Pistää näätää turpaan tietysti. Kauhee! Piip, piip, piip. Vanha kunnon potkurikone. Sijoittamaan käsimmässä tavaranne edessä olevan. Seuraavaksi Oulu. Hienot maisemat kuulen. Joo, kyllä oululaista kelpaa. Mulla on semmonen olla, että ollaan Mallorcalla. Tai jossain. Seuraavaksi Mallorca. Ei ku ei ollutkaan. Oulu. Katsotaanko mä heitä flipat tähän heti alkuun. Sieltä tulee jätkien kamahtuleja tuolta. Ensimmäinen raportti Oulusta. Lunta sataa. Hanget ovat valkoiset. Missä täällä on vessa? Heikki, mikä MP Oulusta? Vaikka vähän eksyttiinkin, niin pääsinpä ainakin näkemään vähän Oulua. Katsomaan, miltä kaupunki näyttää. Hyvältähän se, vaikka aika räntäiseltä. Molemmat jalat on jo mennyt, tai molemmat kengät on jo mennyt läpi. Heikki! Seuraavaksi Raksila, Oulun kärppien kotihalli. Heikki! Oulun Raksila, tervetuloa pelipaikoilla. Tunnelma on Raksilassa ylöspäin. Ihan kiva kaupunki, mutta saisi työntää semmoisen 300 kilometriä lähemmäksi Turkua. Heikki! Hurja talvimyrsky iskenyt Ouluun. Tää ei taida kyllä olla niinku Oulun lentoasema, mikä kaikista suurin ruuhka-aika. Täällä niin kuin me. Todella hauska reissu. Pelistä jäi vähän ehkä. Hyvä peli muuten, mutta hävitti. Siinä se tiivistyi. One last time. Heikki! Michaeli on hyvä päättää tämä video. Kyllä.